Tervetuloa EMTP Enduro Journeyn ensimmäiseen jaksoon. No, tätä jaksoa on odoteltu ihan niin kuin henkilökohtaisesti tovi jos toinenkin, koska tämän piti tulla ulos jo vuosi sitten, mutta kuten varmaan monet teistä on itse asiassa jo nähnytkin tuon viime vuoden jakson, miksi tätä kuvauksia ei jaettu, niin tietääkin, mutta jouduin siis noin vuosi sitten pienen tämmöisen kelkkaonnettomuuteen, mistä sitten joudun pitkälle sairaslomalle ja kuntoutukseen, niin sen takia ei päästy kuvauksia jatkamaan. Ja jos haluat tuon videon nähdä, että mitä tapahtuu, niin se löytyy täältä mun kanavalta. Se kannattaa käydä sieltä sitten tsekkaamassa. Mutta nyt päästään itse asiaan ja kuvaamaan pitkästä aikaa. Eli mun tausta maastopyöristähän on lähinnä oikeastaan tommosena ihan höntsäilytestikuskina eräälle pyörävalmistajalle aikaisemmin. Ja itse asiassa mulla on ollut kyllä pyöräkauppakin ja pyöräkorjaamo tämmönen pienimuotoinen tuolla Outokummun kylällä, niin se on toinen tausta. Ja sitten ennen kaikkea mä oon noissa Enduro-kisoissa käynyt juontamassa, eli saatan olla tuttu naama teille myöskin sieltä juontaminkin varresta. No, sittenhän me saatiin Kaskassin Kimmo Hurri ja Erno ja muiden poikkaan kanssa pikkasen hullu idea, että pitäisikö lähteä ajamaan silleen suhteellisen pystymetästä ja kokeilla, että miltä se tuntuu ja näyttää ennen kaikkea teille kaikille, että miltä se tuntuu ja mitä se vaatii ja muuta, niin tuumasta toimeen me lähdettiin sitä sitten tekemään. Ja mä oon yrittäjä, juontaja ammatiltani, teen aika paljon istumatyötä tuolla paikallisessa Karjalainen Syke radiossa, eli toimin radiojuontajana, niin ihan hirveästi ei ole välttämättä tullut aina kuntoa harjoitettua muuta. Ja nyt sitten on kolarin jälkeen, niin sitä on tietysti kuntoutuksen myötä tullut harjoitettua enemmän ja niin poispäin, niin tästä tulee aika hikinen ja mielenkiintoinen matka. Kaskas Nordic on myöskin se taho, kenen kanssa on tehty kaupallisessa yhteistyössä. Ja sen kolarin jälkeen, kun ensimmäiset jaksot oli kuitenkin jo purkitettu, niin sen jälkeen sitten Kaskassilta soiteltiin mulle ja sanottiin, että älähän kuule poka hättäile, kyllä meillä sulle pyörä on ja siirretään vaan kuvauksia vuodella eteenpäin, josta mä oon todella kiitollinen ja nyt se sitten alkaa se koko matka. Kaikkiin 4 osakilpailuun, kaikki reenit, kaikki muut vastaavat me tullaan tässä näyttää noin 10 jakson verran teille. Mutta nyt hypätään vuoden takaisin maailmaan vuoteen 2023 ja lähdetään käymään vähän MP-messuille ja jututetaan siellä muun muassa Sauli Jerppeä. Nyt tultiin MP-messuille Kaskassin osastolle. Meillä on Kimmo Hurri. Terve! Kerro vähän Kaskassista. Mitä Kaskassi ylipäätään on? Kaskassihan on vanha, perinteikäs, ikoninen moottoripyöräbrändi ollut. Ja siinä kohtaa, kun meidän pääomistaja osti Kaskasin, ei mennyt kauaakaan, kun alettiin tuottamaan sitten myös Kaskasin sähköpolkupyöriä. Eli sitten taas niin sähköpolkupyörä ja polkupyöräskenessä niin hyvin uusi ja nuori brändi, mutta 2021 tuotettiin ensimmäiset pyörät ja nyt eletään onneksi täällä messuilla semmoista aikaa, että pystytään ylpeänä esittelemään meidän niin toista generaatioa, mikä on ottanut sitten aimoharppauksia eteenpäin. Alright, Sauli Jerppä, MTP Enduro-sarja. Minun pitäisi tulla nyt mikin varresta ajamaan tällä kertaa. Kerro, mistä sarjassa itsessään on kyse. Joo, eli ajetaan fillareilla Enduro kilpailumuodolla Suomen mestaruudesta. Ja onko niin EK-periaatteella, erikoiskoeperiaatteella mennään vai ajetaanko ympyrää vai minkälainen? Joo, eli erikoiskokeet on ja ajetaan erikoiskokeita. Kilpailuaikaa otetaan erikoiskokeilta ja siirtymät on siinä välillä, mutta ne ei kuulu varsinaiseen kilpailusuoritukseen, kellotettavaan kilpailusuoritukseen. Miten nyt kun sähköpyörähomma on ollut vähän ja EMTP-kilpailut on ollut vähän uusi juttu, niin milloin tää on tullut Suomeen kilpailumuotona, että ajetaan sähköpyörillä kilpailua?
No joo, luomupillarilla on ajettu näitä endurokisoja jo muutama vuosikymmen ja sähköpyörät oli mukana ensimmäistä kertaa 2018, että nyt tuleva kesä on itse asiassa jo 6. kesä, kun meillä on e-bike siellä mukana. Alright. Kuinka paljon siellä on kuskeja? No viime kesänä oli tällaista 50-60 kuskia siinä e-bike-luokassa. No, me ollaan tuttuja keskenään siinä mielessä, että mä oon käynyt juontamassa näitä kisoja ja mä hyppään nyt sitten sinne kypärän toiselle puolelle käytännössä, niin minkälaisia fiiliksiä sulla tulee tästä ja meinaatko, että nyt lähtee niin kuin homma onnistuu? Totta kai onnistuu, mutta se on varmasti uudenlainen kokemus ja tulee ihan toinen näkökulma näihin tapahtumiin. Minkälaisia nämä kisatapahtumat itsessään on? Mullahan ei ole siis kilpailukokemusta kyseisestä lajista, niin sinne voi vissiin tulla ihan noin vaan. Joo, ajamaan. Kyllä. Pääsee ajamaan ihan, kun löytyy intoa ja pyörä löytyy, niin sinne pääsee mukaan kyllä. Ja sähkösarja taisi olla niin, että niin kuin Kimmonkin tuossa aikaisemmin sanoi, että ne ajetaan sokkona, eli kuljettajat ei tiedä ennakkoon, että mitä siellä tapahtuu. Joo, sokkona ajetaan, että jalkaisin saa käydä tutustumassa erikoiskokeisiin. Edellisenä päivänä. Niin, edellisenä iltana tai aamulla, jos haluaa. Aika odottavaisilla fiiliksillä oltiin vuosi sitten tuolla MP-messuilla ja niinhän se pitää ollakin, kun tämmöistä projektia lähdetään tekemään. Tämä on oikeasti aika raju ralli, tai tulee olemaan raju ralli. Tässä kohtaa vuotta mä oon kerännyt tuossa talven aikana ajaa jonkun verran. Itse asiassa kaskassin Enduro 2 ja lähinnä työmatkaa semmoisen 6-700 kilometrin verran. Hakenut sieltä vaan sitä pohjakuntoa ja koittanut saada sit lihastasapainoa ja muuta takaisin tuon kolarikuntoutuksen ja vastaavan jälkeen, niin pääsis mies sitten kondikseen. Mutta nyt on aloitettu ihan voimareenit sun muut vastaavat, josta näette ensi jaksossa lisää. Mutta mä kävin Helsingissä Kaskassin pääkonttorilla juttelemassa muun muassa Hurrin Kimmon kanssa, että minkälaisella fiiliksellä lähdetään nyt vuoteen 2024. Me halutaan myös niin kuin koittaa saada se fiilis, mikä meillä on siellä ollut oikeasti siellä varikolla, niin näkymään sitten sillä samalla tekemisellä niissä sun videoissa, ja sitä kautta mä väitän, että sulla on aika rento fiilis siellä. Välillä voi olla vähän maitohappoa, mutta niistäkin selvitään. Niin mennään rennolla fiiliksellä. Kyllä me mennään rennolla fiiliksellä ja katsotaan, että jos ajettaisiin vähän sitä EMTP Challengea, tai Challengerisarjaa ja sitten totta kai myöskin ihan SM-sarjaa. Koitetaan ainakin, katsotaan mihinkä siellä riittää. Niin, se oli meillä. Ehkä me voidaan päättää se nyt tässä. No mutta eikö me voida sitten saman tien. Meillä oli silloin jo se sun kanssa puhetta siitä, että kumminkaan ei niinku kilpailu taustaa ole ja näin, mutta mä en usko, että siinä olisi mitään ongelmaa, ettetkö sä selviytyisi niitä SM-päiviä läpi. Et kyllä ne on tehty niin järkevästi. Et ensinnäkin just se, että kun ne ajetaan lähtökohtaisesti pimeeseen erikoiskokeen, niin siellä ei voi olla mitään ylitsepääsemätöntä. Ja muutenkin totta kai ne fyysisesti voi olla raskaita päiviä, mutta kyllä mä väitän, että ehkä lähdetään tää ensimmäinen vuosi Challenger Cupin kautta ja sen jälkeen sitten katsotaan missä ollaan viimeisen kisan jälkeen ja mietitään ensi vuotta sitten. No juurikin näin ja nimenomaan tärkeintä on ehkä kuitenkin näyttää se, että jokainen sinne voi mennä. Että sitä ei tarvii jännittää mennä sinne radalle. Että sinne voi mennä, vaikka se tuntuu itsestä ainakin ihan hirveän oudolta ja välillä vähän pelottavalta. Tietysti kun on kelkkaurheilua harrastanut ja tietää mitä sieltä on vastaan tulossa, mutta kun tässä sä et tiedä käytännössä, mutta ehkä tiedät. Niin, että jokainen meistä voi sinne käytännössä lähteä. Joo, se on ollut niinku se kantava teema tossa ja olen saanut paljon tuttuja ja vanhoja moottoripyöräkilpakollegoita ja muita sinne houkuteltua, niin kyllä ne on kaikki vähän karsastanut aluksi sitä SM-nimikettä ja muuta, mutta sitten kun ne on tullut, ne on tajunnut, että ei perhana, että täällähän pärjää niin kuin melkein kuka vaan ja se on hauskaa, että sen mukaan sitten säätää sen vauhdin, mikä tuntuu hyvältä. Just näin. Ei mitään, me lähdetään pitämään hauskaa tälle kaudelle. Kiitos Harri. Vielä kerran kiitos Kimmolle. Nyt lähdetään pitämään hauskaa. Se on tämän sarjan tarkoitus. Ja me halutaan haastaa jokainen teistä tuonne myöskin kilpakentille matkaan mukaan, koska jos minä pystyn siihen, niin sinä pystyt siihen aivan 100 varmasti. Sitä en epäile kuule yhtään. Ja pääpaino tässä on se, että me halutaan näyttää ne perusjutut, miten lähdetään, minkälainen pyörä kannattaa hommata tai mitä siihen pyörään pitää tehdä, tarviiko siihen tehdä yhtään mitään. Mutta pääasia on se, että mä haluan näyttää teille, että jokainen teistä pystyy tähän ja jopa sinä, kuka oot siellä ruudun toisella puolella, se pystyt tähän ihan samalla tavalla kuin minäkin. Tästä tulee raju reissu, tästä tulee äärimmäisen hauskaa ja lähdetään pitämään sitä hauskaa kimpassa, eli tulkaa
hyvänä aika ajamaan. Se on pääasia, että ajetaan ja tehdään sitä porukalle ja tehdään siitä äärimmäisen hauskaa ja mukavaa. Jos haluat mukaan tähän sarjaan, niin pistä viestiä. Alta löytyy tuolta sähköpostiosoitteet sun muut, pistä tulemaan sähköpostia. Tai vaikka yksityisviestiä Instagramissa @kolehmasenharri tai jotain muuta vastaavaa, niin kyllä minut aina kiinni saapi, se ei siitä varmasti jää kiinni. Ensi jaksossa lähdetään katsoa vähän, että minkälainen kunto mulla tällä hetkellä on lihasten osalta. Ei ehkä mikään maailman paras, mutta kuitenkin jonkun näköinen. Ja myöskin jutellaan vähän sen itse asiassa meidän vieraan kanssa, että miten tuohon MTP-touhuun kannattaa reenata, minkälainen reenisykli, kuinka paljon pitää ajaa, pitääkö ajaa, eikö tarvi ajaa, mennäänkö ihan sokkona ja kaikkea muuta tämmöistä vastaavaa, niin niistä jutellaan sitten ensi jaksossa lisää. Jaksot tulee aina 2 viikon välein, eli 2 viikon päästä nähdään uudestaan. Moi moi!